vaan kaikille. Elikkäs olen lähdössä tähän Cars Rally Cup 2023 sarjaa ajamaan. Sarjan hän järjestää Cars.fi sekä FISRA. Ja sarja ajetaan tuolla rallisinfans.hu plugiinilla. Niin kuin viime vuonnakin ajettiin Digital Rally Cup. Ja luottavaisin mielin lähetään. Autonahan on tää Fiestan Rally 3. Elikkäs Fordi, millä ajetaan esimerkiksi oikeassa elämässä junioreiden MM-sarjaa JVRC:tä. Sarjassa ajetaan 5 osakilpailua 29.9. alkaa Foraser rallilla sarja. Sitten on Imprimo ralli 13.10. Amistek ralli 27.10. Black Snow ralli 10.11. Ja sitten viimeisenä meillä on toi Akaan Keilahalli ralli joulukuun 1. päivä. Tulostavoitteita ei itsellä ole sen kummemmin, että varmaan pitäisi ottaa viime vuoden Digital Rally Cup-mestarina jotain paineita, että pitäisi voittaa, mutta lähdetään pitää ihan hauskaa ja nauttimaan autosta, että tämä on tosi, tosi makea auto ajaa, kun voi koko ajan mennä ihan limitillä ja todella tasavertainen auto, että tulee varmasti todella tiukkoja kilpailuja. Vaan muutaman testikisa pienemmän rallin käynyt ajamassa tällä autolla nyt tässä viime aikoina. Ja varmasti aika perussetupilla lähen itse sarjaan, että en rupea mitään kummosia säätöjä tekee autoa. Että lähdetään vaan nauttiin kisoista ja pitämään hauskaa. Että, ja mä toivon, että mahdollisimman paljon saataisiin taas kuljettajia mukaan. Et viime vuonna Digital Rally Cupissa oli todella hienosti kuskeja mukana. Että samaa kuskiryntäystä toivon tänäkin vuonna tähän sarjaan. Elikkä kaikki vaan rohkeasti mukaan ajamaan ja pitää hauskaa. Että tulee varmasti hieno sarja. Ja etukäteen jo kiitokset Heikkisen Jonille ja Puhakan Ossianille, että on laittanut sarjan pystyyn. Elikkä kaikille tsemppiä paljon kisoihin ja nähdään pätkillä. Kiitoksia.